Moro, mä oon Tere Sammanlahti ja tässä on mun totuudenmukaiset ja ehdottoman oikeat mielipiteet. I myself will carry you to the gates of Valhalla. Vihreiden lainsäädäntösihteeri Aino Pennanen järjesti pari päivää sitten pienen shown Finnairin Berliinin menevällä lennolla. Pennasen oman kuvauksen mukaan hän näki ulkona poliisi saattua ja lentohenkilökunnalta kysyttyä oli saanut tietää, että kyseessä on käännytystilanne. Näillä tiedoilla Pennanen teki muutamassa sekunnissa äärimmäisen pitkälle viedyt johtopäätökset varmaan kuolemaan käännytettävästä turvapaikanhakijasta ja antoi selkäydinreaktion viedä mukanaan niin kuin ideologiansa sokaisemille fundamentalisteille on niin tyypillistä. Kyseessä olisi tietysti voinut olla vaikka vangin siirto tai luovutus ulkomaille tai kenties Dublin sopimuksen velvoittama turvapaikanhakijan palautus Saksaan, minne lentokin oli menossa. Ehkäpä meneillään oli entisen ISISin kurkunleikkaajan tai vauvojen räjäyttelijän karkotus. Mä olisin Pennasena varmaankin miettinyt vähän, että miksiköhän kyseisellä henkilöllä oli 4 saattajaa, raajat nippusiteissä ja kuljetusasento sellainen, että siitä on mahdollisimman vaikeaa vahingoittaa vieressä olevia vartijoita. Yleensä käännytyksiä ei tehdä tällaisin turvatoimin, mutta nyt Hannibal Lecter-kohtelusta ei puuttunut enää kuin kuonokoppa ja nokkakärry. Ehkä ei tuo käännytettävä olekaan painu väkivaltaa, vaan onkin se henkilö, jonka väkivaltaa joku täällä Suomessa on joutunut pakenemaan. Dublin sopimuksesta puheen ollen mä muistuttaisin, että vihreät muiden vasemmistopuolueiden kanssa on ollut äänekkäämmin vaatimassa kansainvälisiin pakolaissopimuksiin sitoutumista. Nyt, kun Suomi on niihin sitoutunut ja toimii sovitussa raameissa, vertaa vasemmistoaktivistit hallituksen toimia apartheidiin ja Natsi-Saksaan. 2 viime hallituskauden perusteella vihreiden maahanmuuttopoliittinen linja vaikuttaisi olevan about se, että hallituksessa ollessaan he ymmärtää maahanmuuttopolitiikan realiteetit, mutta oppositiossa sitten huudetaan avoimia rajoja ottamatta minkäänlaista kantaa kysymyksiin sisäisestä turvallisuudesta, kustannuksista tai niistä pakolaissopimuksista, joihin vielä hetki sitten oli tärkeää sitoutua. Oma lukunsa on sitten vihreiden puoluejohtaja ja valtakunnan tuuliviiri Touko Aalto, jolla on aikamoisia ongelmia olla edes itsensä kanssa samaa mieltä. Aalto ylisti Pennasen rohkeutta ja puolusti tämän toimintaa, vaikkei ollut sen paremmin tietoinen tämän palautuksen taustoista kuin puoluetoverisakkaan. Maailmanmestaruustason jossittelun päätteeksi Aalto kuitenkin loi he lausumahan, että Pennanen yritti estää virhettä tapahtumasta. Erittelemättä vaan jäi, mikä se virhe tässä tapauksessa edes mahtoi olla. Aallon mukaan Pennasen temppu oli ihailtavaa kansalaistottelemattomuutta. Mutta tässä asiassa eduskunnan olutkerhon entisellä puheenjohtajalla takki kääntyi alkoholilain käsittelyn tuomalla rutiinilla. Vuonna 2013 silloinen sisäministeri ja kristillisdemokraattien puheenjohtaja Päivi Räsänen sanoi oman tunnon voivan mennä maallisen lain edelle. Silloin Aalto ripitti blogissaan Räsästä fundamentalistien kanssa flirttailijaksi ja sanoi modernin demokratian olevan uhattuna, jos tällaisella kansalaistottelemattomuudella rikotaan lakeja uskontoon, kulttuurisen taustaan tai poliittiseen mielipiteeseen vedoten. Don't you say? Sillä Aallon mielestä Räsäsen filosofia toteutuessaan tarkoittaisi, että kuka tahansa voisi poimia Raamatusta mitä tahansa ja toimia sen mukaisesti piittaamatta lainsäädännöstä pätkääkään. Siis vähän niin kuin Aallon ylistämä Pennanen nyt pohjasi oman kapinansa vasemmistofundamentalistien ja maahanmuuttoidealistien uskon kappaleille. Ei suinkaan faktoille, saati yhdessä sovituille säännöille. Jos Touko politiikan sillanrakentaja Aalto ei olisi jo blokannut mua kaikissa sosiaalisissa medioissa, niin mä kysyisin häneltä, että miksi vielä 5 vuotta sitten meidän lainsäädännön noudattamatta jättäminen oli ehdoitta demokratiaa murentava asia, mutta nykyään oikein kansalaisvelvollisuus. Näin heikoilla eväilläkö Galluppien 4. suurinta puoluetta oikeasti johdetaan? Paljon Aaltoa puhtaampia papereita ei saa myöskään Vasemmistoliiton puheenjohtaja Li Andersson, jonka mielestä suomalaiset ei voi enää luottaa oikeusvaltioperiaatteen toteutumiseen. Sinisen tulevaisuuden Tiina Elovaara sanoi jotakin, mikä ei oikeastaan edes kiinnosta ketään, ja RKP:n Adlercreutz totesi, että ei tiedä asian taustoja, mutta on silti hakannut näkemyksensä kiveen.
Näistä puheista päätellen maailman koulutetuimpiin, onnellisimpiin, vähiten korruptoituneisiin ja vapaimpiin kuuluva kansa. Eli me suomalaiset ollaan jonkinlainen totalitaristinen diktatuuri. Tai sitten kyse on vain poliittisten irtopisteiden kalastelusta. Mene ja tiedä. Näiden draaman kaarien myötä Stop Deportations-porukka on jälleen keskittynyt vaatimaan palautusten keskeyttämistä, kunnes maahanmuuttoviraston menetelmät saadaan aukottomiksi. Samalla logiikalla me voitaisiin keskeyttää poliisin ja tuomioistuinten toiminta, kunnes virkavirheiden tai väärien tuomioiden mahdollisuus on poistettu. Ehkä sairaalat on syytä pitää suljettuina, kunnes valelääkärit ja hoitovirheet on varmasti saatu seulottua pois. Ja tietysti rajat kiinni -porukka voisi samaan argumenttiin vedoten vaatia rajojen sulkemista, kunnes rikollisten ja muiden integroitumishaluttomien ulkomaalaisten tulo tähän maahan loppuu. On aivan selvää, että maahanmuuttovirastonkin toimintaa pitää jatkuvasti hioa paremmaksi, mutta jos vaan jäähän oottamaan tuollaisen lapsellisen utopian valmistumista, niin odottaminen ei lopu kyllä koskaan. Puhumattakaan nyt siitä, että palautusten keskeyttäminen loisi käytännössä tilanteen, jossa kuka tahansa meidän rajojen sisäpuolelle päässyt lunastaisi automaattisesti itselleen oikeuden jäädä pysyvästi maahan. Tällainen skenaario ei maahanmuuttoidealistien piirissä tietenkään nostata kulmakarvoja, mutta meidän laskutaitosten keskuudessa kyllä. Pennasen puolustajat, Touko Aalto mukaan lukien, ovat perustelleet kantansa vetoamalla myös siihen, että apartheid, holokausti ja orjuus olivat aikanaan laillisia. Jos me nyt unohdetaan Godwinin laki, niin tarkoitus lienee kuitenkin muistuttaa, ettei kaikki lakikirjaan kirjoitettu ole automaattisesti oikeudenmukaista. No, siitä on tietysti aivan äärimmäisen helppo olla samaa mieltä. Mutta pitää kuitenkin muistaa, että protestit, rotuerottelua, juutalaisvainoja ja orjuutta vastaan on ollut hirveän helposti perusteltavissa, koska todisteet niiden epäoikeudenmukaisuudesta on ollut näkyvästi esillä. Tässä Pennasen tapauksessa moista mielivallan ja epäoikeudenmukaisuuden osoittavaa faktatietoa ei ole ollut, vaan koko hässäkkä perustui pelkkiin ideologiasta kumpuaviin ennakko-oletuksiin. Vähän samaan tapaan kuin myös natsien teoriat juutalaisten salaliitosta arjalaisen herrakansan päämenoksi. Tällainen arvailujen varaan rakentuva törttöily ei ole mitään Rosa Parksin tyylistä uraa uurtavaa kansalaistottelemattomuutta, vaan ideologiansa sokaisemien ihmisten huonosti perusteltua perseilyä. Se on just sellaista henkisestä kypsymättömyydestä kumpuavaa räyhäämistä, joka toteutuu näyteikkunoihin lentävinä pyörätelineinä, poliisihevosen hakkaamisen jääkiekkomailalla ja ulkopuolisten ihmisten omaisuuden tuhoamiseen vaan siksi, että itsellä sattuu just sillä hetkellä olemaan paha mieli. Aino Pennasta tukijoineen ei tulevaisuudessa juhlita minään ihmisoikeussankareina, vaan heidät kirjoitetaan historiaan omien ennakkoluulojensa vangeiksi jääneinä hyödyttöminä hölmöinä. Aivan niin kuin ne Rautatien torilla aikoinaan häiriköineet Suomi ensi ääliötkin. Tämän tapauksen ympärillä pyörineestä epälogiikasta huolimatta mä haluan silti puolustaa kansalaistottelemattomuutta poliittisena työkaluna. Mun mielestä jokaisella vastuullisella kansalaisella on velvollisuus suhtautua valtiovaltaan lähtökohtaisesti epäilen ja kriittisesti, jotta vallanpitäjät pysyvät jatkuvasti varpaillaan ja punnitsevat päätöstensä seurauksia tarkasti. Niinpä kansalaistottelemattomuus on hyväksyttävä poliittisen protestoinnin muoto silloin, kun julkishallinto käyttää todistettavasti valtaansa esimerkiksi rajoittain ihmisten vapauksia mielivaltaisesti tai kohdelleen ihmisiä muuten epäoikeudenmukaisella tavalla. Kansalaistottelemattomuuteen turvautuvan yksilön täytyy kuitenkin pystyä perustelemaan toimintansa uskottavasti, saadakseen oikeutuksen toiminnalleen sekä sen moraalisen vipuvarren, jolla vallanpitäjien päät saadaan kääntymään. Tässä tapauksessa toiminta ei selkeästikään ollut perusteltu. Erityistä ihmetystä mussa herättää se, että yleensä lisää valtiota vaativat vasemmistolaiset ei tunnu koskaan olevan tyytyväisiä sitten, kun sitä valtiota tuleekin lisää. Julkishallinnon kuulema pitäisi kieltää milloin minkäkin poliittisen vastustajan sananvapaus, työllistää tyhjänpäiväisiä kynänpyörittäjiä ihan työllistämisen takia ja hoitaa kaikki hommat kansalaisten pyllynpyyhinnästä pianon virittämiseen. Ja sitten kun tämä verorahoilla lihotettu hirviö vääjäämättä talloo myös valtiouskovaisten varpaille, niin välittömästi alkaa narina epäinhimillisyydestä ja fasismista.
Milloinkohan vasemmistolaisille valkenee, että jatkuvasti kasvava valtio päätyy poliittisen ja taloudellisen epävakauden kasvaessa väkisin totalitarismiin ennemmin tai myöhemmin, kuten historia meille niin monesti näyttänyt? Monesti tuntuu, että vasemmisto ainoa ongelma tällaisessa kehityksessä on mahdollinen päätyminen tuijottelemaan asetta sieltä etutähtäimen puolelta. Kansallisvaltion oikeutus valvoa sisäistä turvallisuuttaan verrattuna korruptoituneen julkishallinnon vastustamiseen on yksi vapausaatteen kannattajan isoimmista dilemmoista. Milloin ylitetään se raja, jolloin kansalaistottelemattomuus on moraalisesti hyväksytty? Ja erityisen iso kysymys on se, milloin ylitetään se raja, jolloin väkivalta vallanpitäjiä kohtaan muuttuu perustelluksi. Tämän asian filosofinen puiminen julkisen keskustelun kautta olisi aivan oikeasti tärkeä asia. Toisin kuin tällaiset omien harhakäsitysten pohjalta toteutetut lapselliset protestit.